Huomenta. Mä oon Mia Montonen. Ja Mia Montonen, alltså från Finlands svenska kompetenscenter och utvecklingschef. Och det här vill också hälsa er alla välkomna för idag. Hyvää huomenta kaikille. Mä oon Laura Yliruka, kehittämispäällikkö Sokkasta. Joo. Älkää huolestu, kun mä puhun kyllä ihan suomea, mutta mulla on nää, mun diat on ruotsiksi. Ja ihan lyhyesti tästä kehittämispäivän taustasta. Niin sosiaalialan osaamiskeskukset on THL:n kanssa jo yli vuoden, melkein puolitoista vuotta tapailu ja miettinyt sitä että miten me voitaisiin saada aikaan semmoinen tutkimusperustainen koordinoitu, kansallisesti koordinoitu tuki lastensuojelun kehittämiselle. Tavoitteena on siis, että lastensuojelun kehittäminen olisi yhtenäistä koko Suomessa. Ja olisi pitkällä tähtäimellä tehtyä. LAPE-hankkeet on niin kuin tämän kehittämisen pohjalla nyt tänään ja tällä hetkellä. Tätä päivää on suunniteltu yhdessä pääkaupunkiseudun LAPE-hankkeen kanssa, THL:n kanssa ja sosiaalialan osaamiskeskusten kanssa. Mukana on ollut siis myös ruotsinkielinen ja suomenkielinen praksistoiminta. Ja ajatuksena on, että nämä yhteiskehittämispäivät tukevat tätä LAPE-kehittämistä. Tämänpäiväinen tilaisuus on lähtölaukaus tälle meidän yhteiselle yhteiskehittämisprosessille, missä on tarkoituksena koota ja yhdessä eri alojen ammattilaisten, tutkijoiden ja kehittäjien sekä tietenkin asiakkaiden kanssa yhdessä kehittää tätä lastensuojelua. Ja tärkeintä ehkä tässä päivässä ei ole tämä aamupäivä, missä esitellään näitä mallinnuksia, vaan ne iltapäivän kehittämistyöpajat, ja toivotaan tosissaan, että jäätte sinne aktiivisesti osallistumaan. Tämä on ensimmäinen toivon mukaan useammasta päivästä, joita järjestetään ympäri Suomea. Rakenne tulee olemaan suurin piirtein sama, mutta teemat vaihtelee. Ja yhdessä nämä kaikki päivät muodostaa semmoisen materiaalipankin, mitä voi käyttää sitten kehittämistyössä eri tasoilla. Ihan lyhyesti päivän ohjelmasta. Tähän on tullut pienen pieniä muutoksia. Eli tässä on tämä aamupäivä. Seuraavaksi tulee sitten Saila Nummikoski kertomaan tästä pääkaupunkiseudun erityispalvelujen kehittämisestä. Sitten on THL:n puheenvuoro ja sitten esitellään nuo mallinnukset. Mallinnuksia ajatellen niin on pyydetty kommenttipuheenvuoroja. Tästä on valitettavasti jäänyt pois se maahanmuuttajataustaisten lasten kanssa tehtävän työn kommenttipuheenvuoro, mutta nämä olisi kuitenkin. Nämä muut on, ja tässä on kokemusasiantuntijoiden näkökulmaa, niin tuo osallisuuden aika, toisin kuin siinä alkuperäisessä ohjelmassa. Tuossa on tauko, jalottelutauko, ja sen tauon aikana, niin jos ette ole käynyt vielä ilmoittautumassa niihin iltapäivän työryhmiin, niin käykää, siinä on laput on siinä tuossa ulkopuolella. Ja lounaan jälkeen on sitten työpajatyöskentelyä. Tuossa ennen lounasta niin pyydän vielä, että ne työpajojen vetäjät jäävät tänne näin, että älkää lähtekö lounaalle ennen kuin me ollaan kerätty vaihtaa muutama sana teidän kanssa. Ja sitten Laura. No niin, eli mitä tämä yhteiskehittely tarkoittaa? Mä luulen, että me kaikki ollaan täällä tänään sitä varten, että me halutaan, että laitoksessa asuvilla lapsilla ja nuorilla on hyvä ja turvallista elää. Laitoksiin päästään ja sinne ei vain jouduta. Ja meidän täytyy huolehtia, että siellä asuvilla laitoksilla on hyvä ja turvallista, nuorilla ja
lapsilla on hyvä ja turvallista elää. Ja että laitokset ovat myös koteja kaikille näille nuorille. Yhteiskehittelyn päivän idea niin on siinä, että me kysytään, että kun nyt nämä mallinnukset valtakunnallisessa prosessissa on valmistuneet, niin mietitään sitä, että miten me voidaan hyödyntää niitä mallinnuksia täällä palvelujen kehittämisessä. Ja me lähdettiin oikeastaan liikkeelle tästä erityisestä, eli aika praktisestakin syystä, sen takia, että nämä laitoshoidon ja valvonnan mallinnukset valmistui ensimmäisenä. Meidän ajatus on arvioida niitä, rikastaa niitä keskusteluilla uusilla näkökulmilla ja edelleen kehitellä näitä mallinnuksia eteenpäin. Osana tätä pääkaupunkiseudun ja Uudenmaan hanketta, osana tätä parivuotista prosessia, ja nämä työpajat ja tämä päivä on lähtölaukaus sille. Ja niin kuin Mia mainitsikin, niin tosiaan tämä tilaisuus webcastataan, ja senpä takia työyhteisöt ja yksittäiset työntekijät, nuoret, voivat palata näin tämän päivän teemoihin myöhemminkin. Ja iltapäivä dokumentoidaan ja ajatellaan näin, että rakennetaan tällaista yhteistä oppivaa prosessia. Mitä on yhteiskehittäminen? Meillä varmaan kaikilla kiinnostuksen kohteena on se, että me halutaan pysähtyä laitoshuollon kysymysten äärelle. Ja yhteinen kohde ovat, ja keskustelun väline ovat nämä laitoshuollon mallinnukset ja valvonnan mallinnukset. Rakennetaan kumppanuussuhteita ja vastavuoroista dialogia sitä varten, että päästään tätä työtä tekemään ja haastetaan tällaisia hierarkkisia asetelmia ja vuorovaikutuksen rakennelmia. Eli tietoisesti luodaan sellaiset asetelmat, jossa eri osapuolet ovat yhteisen kohteen äärellä. Kirjallisuudesta me tiedetään, että verkostomainen kehittämisen tapa on erityisen toimiva silloin, kun haetaan tällaista pysyvämpää toimintakulttuurin muutosta ja eri tason toimijoiden muutosta, eli niin johdon tasolla kuin ammattikäytännöissä arjen työssä. Ja yhteiskehittämisen juju on se, sehän on tämä LAPEn koko perusajattelu, että kun ne osalliset, joita tämä kehittäminen koskee, on mukana, ammattilaiset palvelujen käyttäjät, niin varsinaisesti erillistä juurruttamista ei tarvittaisi ainakaan sen aikana, myöhemmin toki sitten ylläpitämisen näkökulmasta. Mitä sitten yhteiskehittäminen ei ole? Se ei ole konsultaatiota, se on yhteistä oppimista, se ei ole vapaaehtoistyötä, eli tänään tätä päivää rakentamassa mukana olleet kokemusasiantuntijat saavat tästä työstä palkan. Ja parhaimmillaan yhteiskehittäminen käynnistää muutoksia ja se vipuvarsi on siinä, että kun tuodaan eri näkökulmat yhteen, niin syntyisi yhteistä ymmärrystä. Ja sosiaalinen kestävyys mainitaan näissä yhteiskehittelyn kirjallisuudessa, eli niin kuin LAPE-hankkeessakin tavoitteena on lasten oikeuksien vahvistaminen ja perheiden moninaisuuden tunnistaminen, yhteisöllisyyden vahvistaminen, niin ihmisten osallisuus omiin asioihinsa tämmöisessä yhteisessä tekemisprosessissa niin on parhaimmillaan tai on mahdollista parhaimmillaan vahvistaa. Ja nyt sitten Saila Nummikoski jatkaa erityis- ja vaativamman tason palvelujen kokonaisuuden esittelyä. Mä vähän tein hommia Riitan puolesta, mutta ehkä näin.